very much. Kiitos todella paljon. Thank you, Johnny Disvent. Thank you very much. Kiitos paljon. And give me the other one also, and the other speaker. Can we pray in the name of Jesus? Voisiko me rukoilla Jeesuksen nimessä? You can give it to me. Thank you very much. That is very powerful. More little. Just one note, little bit. Thank you very much. That is perfect. Thank you so much. Kiitos todella paljon. Let us pray in the name of Jesus. Rukoillaan Jeesuksen nimessä. Thank you for standing up as we pray. Kiitos, että seisotte, kun rukoilemme. Mighty Father. Väkevä Isä. Heaven is your throne. Taivas on astinlautasi. And Lord, you are visiting the earth. Ja Herra, sinä vierailet maailmassa. You have said, olet sanonut, that the earth is your footstool. Että maan kamara on sinun astinlautasi. Now look, Jehovah. Nyt katso, Jumala. You have led me to this nation. Olet tuonut minut tähän kansakuntaan. And for that I appreciate you. Ja minä kunnioitan siitä sinua. And say thank you to you. Ja sanon kiitos sinulle. That you have remembered this nation. Että olet muistanut tätä kansaa. The nation of Finland. Suomen kansakuntaa. At this most critical hour in the church. Tämän historian kriittisimmänä ajanjaksona. May your authority be established. Olkoon sinun auktoriteettisi perustettu täällä. In every word that will be spoken here. Ja kaikki ne sanat, jotka puhun täällä. That this nation may get to know. Että tämä kansakunta saa tietää. The time is over. Että aika on lopussa. And the Messiah is coming. Ja Messias on tulossa. That they too may begin to repent. Että he myöskin voivat alkaa tekemään parannusta. And reject sin. Ja hylkinään syntiä. And get to see the glorious revival of Jehovah. Ja näin näkemään valtavan Jumalan herätyksen. And prepare the bride of Christ. Ja valmistaa Kristuksen morsiammen. The holy church. Pyhä seurakunta. For the holy kingdom of God. On pyhä Jumalan valtakuntaa varten. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Amen. Amen. And amen. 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 Hallelujah. Thank you so much. Thank you indeed. Thank you indeed. Thank you very much. So we can be seated in the mighty presence of the Lord. Can some people take the front seat? Those who are sitting at the back, can you take the front seat, please? Te, jotka olette istumassa siellä takana, voitteko tuotte eteen istumaan? Can you sit down, my daughter, here? Voisitteko istua tyttären tänne? Before I begin. Ennen kuin aloitan. And I want to begin. If you are sitting at the end, you're welcome to the front seat. Jos olette siellä takana, olette tervetulleet tänne eteen istumaan. It's all yours, thank you, my son. Tämä on penki on sinun, kiitos poikani. Now, I want to begin by saying something very important. Haluan aloittaa sanomalla jotain hyvin tärkeää. By first of all appreciating the worship leader here, the lady that worshipped here. Haluan ensinnäkin kunnioittaa tätä ylistäjää naista täällä. Thank you so much for worshiping in such a mighty, mighty way, in a very special way. Kiitos, että ylisit todella, todella väkevällä tavalla. That is a mighty song. Tämä on hyvin väkevä laulu. Yes, and do you worship it on every keyboard or on a specific piano? Only this piano, not another. But we can worship there. You know, because I'm saying, the reason I'm saying is that probably someday we want to invite you to Kenya to worship in the big meeting. But we don't have this time. You can also play this. Thank you so much. The Lord bless you. So you are going to talk to Anna and Keijo and Pastor Ojaris. They will arrange this contact with us. Voit puhua Anna, Pastor Keijo kanssa, Ojareksen kanssa ja tulet sitten Keniaan meidän kanssamme. You're welcome. The Lord has already invited you, but thank you. And then you will work out all the modalities, right? Kiitos paljon. Now, nyt.
What a blessed day to be in Finland again. Kuinka siunattu päivä on Suomessa taas. And I know that, let me give a short summary of what's going to happen during this time. Ja annan kun annan tiivistelmän, mitä tulee tapahtumaan näinä päivinä. I know that this is a conference tonight. Tiedän, että tänään on konferenssi. Tonight. Tänä iltana. And then tomorrow is, I think there are two sessions tomorrow yes. of the conferences. Yes. Ja huomenna on kaksi konferenssia. And then. Ja sitten. On Saturday is a healing service here. Lauantaina on parantumiskokous. Now that gives me 2 days to be able to give you the message the Lord is saying to the church now. Tämä antaa minulle kaksi päivää aikaa tuoda tämä sanoma Herralta teille. Which, as you are going to see, is a very profound message, very deep. Ja tulet näkemään, että tämä on hyvin syvällinen sanoma. It's a message that has far-reaching implication to the church. Se on sanoma, joka on vaikuttanut paljon seurakuntaan. As you are going to see very shortly. Joka tulet näkemään hyvin lyhyessä ajassa. And as the message is navigated into the church. Ja kun tämä sanoma navigoi tänne seurakuntaan. You would always hear one thing and again, repeating all the time. Kuulet yhden asian toistuvan koko ajan. The coming of the Messiah. Messiaan tulemus. The coming of the Messiah. Messiaan tulemus. So that at the end, joten lopussa, the key in the message, se avain tässä sanomassa, is prepare the way. On tien valmistaminen. Hallelujah. Hallelujah. And so this is what is going to be discussed from different angles. Joten tästä tulen puhumaan nyt eri kulmista. And I know we are on TV. Ja tiedän, että olemme nyt TV:ssä. Is that right? We are live. Okay. Olemme nyt suorassa lähetyksessä. Okay. Yeah, so TV-tästä plussan kautta. Yeah, so what is that? TV 7 Plus. Very good. So TV 7 Plus, we are live. So this gives the opportunity. Joten tämä antaa meille mahdollisuuden. For many other people to partake of what we said here. Että monet muutkin ihmiset tulevat tähän mukaan, mitä puhumme täällä. This message has power to revival. Tällä sanomalla on voima herätykseen. Before I begin. Ennen kuin aloitan. This message. Tämä sanoma. Holds a key. Pitelee sitä avainta. That opens revival. Joka avaa oven herätykselle. Opens up the door to revival. Se avaa oven herätykselle. Owing to the purifying power of this message. Joka liittyy tähän tämän sanomaan niin kuin puhdistavaan voimaan. Purification. Puhdistautuminen. Holiness. Pyhyys. And then revival. Ja sitten herätys. Hallelujah. Hallelujah. And so, again in the message itself. Että tässä sanomassa itsessään. I am going to split the message into two. Before I start, I want to give you a little contextual framework of the message. Eli jaan tämän sanoman nyt kahteen ja sitä ennen vähän pohjustan tämän sanomaan. I will begin. Minä tulen aloittamaan. From today. Tänään. To capture a very important aspect of this visitation. Ottamalla kiinni hyvin tärkeästä aspektista, joka liittyy tähän vierailuun. And this is going to be the central theme of this conference. Ja tämä tulee olemaan se tärkein asia, se keskiö tässä konferenssissa. And as soon as you soon see. Ja kuten tulet kohta näkemään. This is the visitation of our time. Tämä on meidän aikamme vierailu. And this visitation has so much for the church. Ja tällä vierailu on niin paljon seurakunnalle. There is a messaging that's going on between the throne of God and the church. Messaging, messaging. Täällä on sellainen sanoma, joka tulee, käy on Jumalan valtaistumen ja Jumalan välissä ja seurakunnan välissä. And the nations of the earth are beginning to align themselves up. Ja kansakunnat ovat tulossa niin kuin tähän linjaan tämän asian kanssa. With the agenda of God. Jumalan ohjelman suhteen. With the agenda of God for the church at this hour. Jumalan ohjelman suhteen seurakunnalle tässä hetkessä. This also tämä myös marks a very important beginning for Finland and Europe. Merkkaa hyvin tärkeän alun Suomelle ja Euroopalle. Because koska after the 2 days I'll give you the next after the 2 days of conference. Tämän kahden konferenssipäivän jälkeen. The front seat is for you. Etupaikka on teille. We are waiting for you. Ja odotamme teitä. Hallelujah. Hallelujah. Yes. So listen to this now. Kuuntelehan tätä nyt.
I am going to talk about the second, how I'm dividing the two messages, but I want to talk about after the conferences. Haluan puhua, kuinka jaan nämä kaksi sanomaa toisistaan, ja sitten after the conferences, konferenssien jälkeen, there is going to be a healing service here. Tulee olemaan parantumiskokous täällä. And I have seen. Ja olen nähnyt. Okay, go sit where you want. Voit istua, missä haluat. So after the conferences, we have a healing service. Can you focus on me? Konferenssien jälkeen meillä tulee olemaan parantumiskokous. And I've seen some things happen in the healing service. Ja olen nähnyt jotain asioita tapahtumaan täällä parantumiskokouksessa. And that says. Ja tämä kertoo. That the Lord is already now beginning to open His heavens over Finland. Että Herra on alkanut avaamaan taivaita Suomelle. How awesome! Kuinka valtavaa! But in these days of visitation, että tänä vierailupäivinä, God can say, Finland, here I come. Herra voi sanoa, Suomi, tässä minä tulen. Hallelujah. Hallelujah. And when the Lord comes, ja kun Herra tulee, you can be sure of the following. Voit olla varma seuraavasta. He will heal the land. Hän tulee parantamaan maan. He will heal the church. Hän tulee parantamaan seurakunnan. He will clean up the darkness from the land. Hän tulee poistamaan ja puhdistamaan pimeyden maasta. This big darkness you see in the land. Tämän suuren pimeyden, joka näet maassa. He will clean it up. Hän tulee puhdistamaan sen pois. It happened in Kenya. Se tapahtui Keniassa. I have a point of reference. Minulla on tämmöinen viite. I come here in a very special way with a lot of advantage. Tulen tänne hyvin erityisellä tavalla. Advantage. Etujen kanssa. Because I can refer you to Kenya. Koska voin viitata teille Keniasta. I have evidence. Minulla on todisteita. That this works. Että tämä toimii. For the kingdom of God. Minulla valtakuntaa varten. Hallelujah. Hallelujah. I feel my hair standing when I said that, right? And so, this is a beautiful time in the history of the church. Let me just allow me to say one more before I begin. Tämä on kaunis, hieno aika seurakunnan historiassa. Voinko sanoa jotain, miten kun aloitan? I'm going to begin, but allow me first to ventilate, right? Hallelujah. Minä aloitan kohta. In English, they call it to ventilate. Minä vähän huohottaa hengästä, hengätän vähän. Meaning if you have so much you want to say. Jos on niin paljon, mitä haluat sanoa. Then you are bottled up. When you put a lot of wine in the bottle, you shake it. Olet täynnä niin kuin, olet aivan täynnä, kun laitat pullo täyteen, olet aivan täynnä, painetta. And the bottle is bottled up. Ja pullo täynnä painetta. It needs to say, se täytyy sanoa niin kuin, näin. That's how I feel. Nyt minä tunnen tältä. I feel Finland is sitting at the brink of power. Because I have seen certain things. Olen nähnyt tiettyjä asioita. I've seen the healing service the Lord is going to heal people. Olen nähnyt sen parantumiskokouksen, jossa Herra tulee parantamaan ihmisiä. And that is a testimony. That is a testament. Ja tämä on todistus, tämä on testamentti. That the Lord is remembering the church. Että Herra muistaa seurakuntaa. What an awesome generation. Kuinka valtava sukupolvi. That you can live to see this hour in the history of church. Että voit elää näkevällä tämän hetken seurakunnan historiassa. Hallelujah. Hallelujah. So there are many things we can say. On siis monia asioita, joita voimme sanoa. But it would eat on the time for the word. For the message, it would have consumed the message. It se, would have puhuttaa sitä sanomaa. Yes, it would have consumed the time for the message. Ja tätä aikaa. Thank you very much for following. Are you getting the feedback very well? Yes, because yes. Otherwise you sit where you get the feedback so we can move. Once I start, I'm going to take off from the runway. Mm-hmm. And I need to be with you as we take off. Eli minun täytyy koko ajan kanssanne. Did you say what I just said? Can you say it in Finnish? Eli minun täytyy koko ajan kanssa, kun aloitan kohta, niin teidän pitää olla mukana. Hallelujah. Hallelujah. Now, nyt. Before I begin, I will say another thing. Ennen kuin aloitan, haluan sanoa toisen asian. Day one today. Päivä ensimmäinen tänään. I am going to handle a specific aspect of this visitation. Tulen puhumaan tietystä aspektista koskemalla tätä vierailua. And all of you know that the title of this conference is the midnight hour. Ja kaikki te tiedätte, että tämän konferenssin otsikko on keskiyön hetki. The midnight hour. Keskiyön hetki. Behold, the Messiah comes at the midnight hour.
katsokaa, Messias tulee keskiön hetkellä. So there is going to be a lot of conversation. The first segment, one aspect about the midnight hour and how to prepare. Eli tässä ensimmäisessä sanomassa tulee olemaan paljon sanomaa keskiön hetkestä ja kuinka valmistaudumme siihen. The next day, seuraavana päivänä, I am going to focus, tulen fokusoimaan, on another segment of the midnight hour. Toiseen segmenttiin koskien keskiyön hetkeä. And you find me focusing on the words of Jesus. Ja tulet näkemään, että keskityn Jeesuksen puheeseen, sanoihin. What Jesus said about the midnight hour. Mitä Jeesus sanoi keskiyön hetkestä. And then after that I will wrap it up. Ja sen jälkeen tulen kokoamaan tämän. So you can understand what the cloud of God the Father is saying to the church today. Mitä Jumalan pilvi, Isä Jumala, puhuu tälle tämän päivän seurasuunnalle tänä päivänä. Halleluja. Halleluja. And then after that the healing service. Ja tämän jälkeen parantumiskokous. Then I will leave the beautiful land of Finland. Sitten tulen lähtemään tästä kauniista Suomen maasta. Halleluja. Halleluja. Thank you so much. Kiitos paljon. Now, nyt, the title of this conference is the Midnight Hour. Tämän konferenssin otsikko on keskiyön hetki. And in this first segment, ja tässä ensimmäisessä segmentissä, I want to describe this visitation. Haluan kuvata tätä vierailua. After I finish describing the visitation, ja kun lopetan tämän vierailun kuvailemisen, then I walk with you on the message. Niin sitten kävelen teidän kanssanne tähän sanomaan. I have repeated this, it is on the web. Tämä on myös netissä. It was on November 21st. Se oli marraskuun 21. päivä. When I received about this visitation. Kun sain tämän, näin tämän näyn, tämän vierailun. When the Lord, the God of heaven, visited with me and told me to tell the church he is coming himself to visit the church. Kun Isä Jumala itse puhui minulle, että hän tulee itse vierailemaan seurakunnassa. And I remember when I finished that, I put it on YouTube when I woke up. Ja muista, kun tämä oli ohi, niin minä laitoin tämän YouTubeen, kun heräsin. And so it is a prophecy that caused many people to wonder. Joten se on profetia, joka saa monet ihmiset ihmettelemään. Because I said it. Koska sanoin. Listen to me, the nations of the earth. Kuunnelkaa minua, kansakunnat. I have seen God the Father himself coming to visit the church. Olen nähnyt Isä Jumalan itse tulevan vierailemaan seurakuntaan. And I said, ja minä sanoin, I have seen the cloud of God. Olen nähnyt Isä Jumalan pilven. That visited during the time of Moses. Sen pilven, joka vieraili silloin Mooseksen aikana. Coming to the church. Se tulee se on tulossa seurakuntaan. Of course I know that is sometimes very difficult for a modern generation. Totta kai minä ymmärrän, että välillä se on vähän vaikea modernille seurakunnalle ja sukupolvelle. Why? Miksi? Why is he saying that the cloud of Moses is coming in this modern dispensation? Miksi hän sanoo, että tämä Mooseksen aikainen pilvi tulee tämmönen modernina aikakautena? All of you know this cloud. Kaikki te tiedät tämän pilven. This cloud is synonymous with the law, the law. Tämä pilvi on synonyymi niin kuin laille. So people are saying, but we are in the dispensation of the grace. Ja ihmiset sanovat, että mehän me elämme armon aikaa. Why is he saying that the cloud that is synonymous with the dispensation of the Old Testament? Miksi hän sitten sanoo, että tämä pilvi, joka on synonyymi samanlainen, niin kuin liittyy tähän vanhaan testamenttiin? The dispensation of the law. Siihen lain aikakauteen. Why is he saying it is coming up? Miksi hän sanoo, että se tulee nyt ulos? Halleluja. Halleluja. But I said it. Mutta sanoin sen. Why? Because those are not my words. Koska nämä eivät ole minun sanojani. I am just a slave of the Lord. Olen vain Herran orja. In fact, itse asiassa, the only way the Lord can use me, sen ainoa tapa, jolla Herra voi käyttää minua, is if I am very faithful to what he tells me and I just say it. On se, jos olen hyvin hyvin uskollinen hänelle, mitä hän puhuu, ja sitten puhun sen. Whether it makes sense to the human, the modern human being or not, just say it. Joko se on niin kuin, hyvä, niin kuin, joko se on
No, you know what I'm saying. Whether it makes sense to the modern Finnish people. Joko ihmiset ymmärtävät sen tai eivät ymmärrä, modernit ihmiset. So just say it. Joten minä vain sanon sen. And so I said it and put it in the YouTube. Joten minä vain sanon sen ja laitoin YouTubeen. I had even seen the cloud, because you know in the dream the cloud has already descended and the waves have lashed on me. They have lashed on my face. Joten olen jo nähnyt tämän pilven tässä unessa. Tämä pilvi tuli ja se kosketti minun kasvojani. Then I said it. Ja sitten sanoin tämän. And so it's amazing when it was fulfilled. Joten se oli valtavaa, kun se täyttyi. I'm going to go through very slowly. Can you show a little bit of slides? Thank you so much. Thank you. Just a little bit of the slides, how the man of God walked. Now when the real day, December 31st came. Nyt katsomme tätä päivää, kun tämä täyttyy 31. joulukuuta. And now he walked into the stadium. Can you show the cloud? Thank you. So you see, he walked into the stadium. The emphasis should really be the three trees. Focus on the three trees in the background where he's pointing. Tässä on, kun hän käveli tuonne stadionille, ja fokusoikaa noihin kolmeen puuhun, jota hän osoittaa. I have seen the glory of the Lord coming here. Olen nähnyt Jumalan kirkkauden tulevan tänne. The glory is coming here. Kirkkaus on tulossa tänne. He said that. Hän sanoi näin. When he arrives. Kun hän tuli. And he's pointing like that. Ja hän osoittaa tällä tavoin. And then after that. Ja sitten tämän jälkeen. Then you see there is a healing service. This is a deaf child. This is blind, right? This is a blind child, the eyes opened. Näette parantumiskokoukseen. Tämä on sokea lapsi, jonka silmät ovat avautuneet. So there was a massive healing service. Oli siis massiivinen parantumiskokous. And now this is a blind child and the eyes opened. Ja tämä oli sokea lapsi ja hänen silmänsä avautuivat. But you see, when he's taking the testimony, you still see the three trees in the background. Ja kun hän ottaa todistusta vastaan, niin näette siltikin nämä kolme puuta siellä takana. Just like the prophecy said. Aivan kuten se profetia sanoi. That when the glory, the cloud of God will descend, a historic healing anointing will hit the stadium. Että kun Jumalan kirkkauden pilvi tulee, niin valtava Jumalan parantumisvoiton iskee tähän stadioniin. This was a blind baby, this baby. Tämä oli sokea lapsi, tämä lapsi. The eyes are open, he is following the microphone when I do this. Hän seuraa tätä mikkiä, kun tein näin, hän silmänsä avautuivat. And it's so beautiful. Ja hän on niin kaunis, se on niin kaunista. To be a Christian today. Olla kristitty tänä päivänä. Hallelujah. It is so historic. Okay, if you listen a little, if you don't sit where there's a microphone, please, where there's a speaker, please. It is so historic. On niin historiallista. To be a Christian today. Olla kristitty tänä päivänä. And so, joten, you still see the three trees in the background, right? Näette nämä kolme puuta tuolla takana, eikö? Hallelujah. Hallelujah. And then after that. Ja sitten tämän jälkeen. Then now, the visitation unfolds. Se vierailu laskeutuu. And then finally. Ja sitten lopulta. Yes. And then, can you allow me to show another slide if you don't mind before I begin the message? Voinko näyttää nyt toisen tämmöisen slidein ennen kuin menen sanomaan? Because actually, this is the message. Koska itse asiassa tämä on se sanoma. I'm so full of joy that I can come to Finland and share this glorious message of the glory. Olen niin iloinen, että voin tulla Suomeen ja jakaa tämän ihanan sanoman. Sometimes I'm so grateful, I don't know how to say what. Without so much. Minulla on niin paljon sanottavaa, että vaikea joskus saada tietää, mitä voisin sanoa, koska se on niin paljon. Amen. Can you go to Kapkatet? Before. Go to before, that is where they are worshipping before. You see? Eli tuolla he ylistävät tätä ennen. I look different there, right? Minä näytän vähän erilaisesti. Hallelujah. Hallelujah. This is when I had just come to Kenya. Tämä on se, kun juuri tulin Keniaan. And I was saying, prepare the way. Ja sanoin, valmistakaa tie. I have seen the coming of the Messiah. Olen nähnyt Messiaan tulemuksen. The Messiah is coming, the Holy Church. Messias on tulossa pyhälle seurakunnalle. Let us repent. Tehdään parannus. And return to holiness and righteousness. Ja palataan pyhyyteen ja vanhurskauteen. A sunny, bright summer day. Tämä on tämmöinen aurinkoinen kirkas päivä. And then after that. Ja sitten tämän jälkeen. Go to the cloud. Mennään tähän pilveen. Go to the cloud of God. Jumalan pilve. After that, the cloud of God descended down. And I'll show you two pictures or more for this. Sen jälkeen Jumalan pilve laskeutuu tänne. You see, when all of a sudden, yhtäkkiä, the same cloud we are going to talk about, se sama pilvi, josta tulemme puhumaan, came and covered the meeting. Se tuli ja peitti sen kokouksen. And visibility
she became poor. Ja hän sitten pystyttiin näkemään. And listen to this now. Ja katsohan tätä nyt. In the dream. Tässä unessa. The voice said. Ääni sanoi. That the glory of the Lord. Että Jumalan kirkkaus. Is descending. On tulossa alas. But anyhow, you see how thick cloud was. I don't know, Michael did not get the right shots. Huh? He did not get the right shots. Because very thick, but can you move on now? Se oli hyvin paksu. And then it became rain. But now you see ja your rain. Cloud almost looked the same. Can we move to the next? Yes. Voiko mennä seuraavaan? They almost looked the same. Can we go to the clock now? Mennään tähän kelloon nyt. This is going to be the centerpiece of today's message. Tästä tulee tämä meidän keskiömme tälle sanomalle tänään. And so I want to describe this vision. Joten haluan kuvailla tätä näkyä. In this vision. Tässä näyssä. Everybody focus on me now. Keskittykää minuun nyt. In this vision. Tässä näyssä. All of a sudden. Yhtäkkiä. I found myself looking at the thick dark sky. Minä löysin itseni katselemassa pilkkopimeälle taivaalle. And when I was looking up at the thick dark sky, ja kun katsoin tuonne pilkkopimeälle taivaalle, then all of a sudden heaven did this, rolled away, wrapped away, receded. Taivas alkoi vetäytymään tällä tavoin. And heaven opened into the thick dark sky. Ja taivas avautuu tänne pilkkopimeälle taivaalle. And when heaven opened into the thick dark sky, ja kun taivas avautuu tänne pikimustalle taivaalle, everybody looking at me now. Katsokaahan minua nyt. Then a huge the glory came, the cloud came. Kirkkaus tuli, se pilvi tuli. But when the cloud was coming like this out through the entrance that's open. Mutta kun se pilvi tuli sieltä suuaukolta, ovi aukolta, joka oli auki. Then all of a sudden. Niin sitten yhtäkkiä. A huge golden clock. Suuri kultainen kello. Was lowered like this, like this, like this, like this. Alennettiin tällä tavoin, tällä tavoin, tällä tavoin, tällä tavoin. I repeat it. Minäpä toistan. Was lowered from heaven. Se laskettiin alas taivasta. In that vision. Tässä näyssä. Like this, like this, like this, like this. Tällä tavoin, tällä tavoin, tällä tavoin, tällä tavoin, tällä tavoin. And I remember. Ja minä muistan. When I looked at the face of the clock. Kun katsoin tätä kellotaulua. I trembled. Minä panikoin. Because I saw the hour hand. Koska näin sen tuntiviisarin. And the minute hand. Ja sen minuuttiviisarin. But then. Mutta sitten. When I saw the hour hand and the minute hand. Kun näin sen tuntiviisarin ja sen minuuttiviisarin. I saw it was 1 minute to midnight. Näin sen olevan yhtä minuuttia vaille keskiyö. And then. Ja sitten. When I looked at the long second hand. Kun katsoin sitä pitkää sekuntiviisaria. It was moving so fast, like this, like this, like this, like this, so fast. Se meni näin todella nopeasti, tällä tavoin, tällä tavoin, tällä tavoin, todella nopeasti. So it made me panic in that dream. Sain panikoimaan tässä unessa, minä panikoin. Because I said, wow, it's going to be midnight. Koska sanoin, wow, tulee olemaan keskiyö. And the Lord made me know. Ja Herra antoi minun tietää. That when the midnight hour strikes. Että kun keskiyön hetki iskee. The Messiah comes. Messias tulee. So I remember I panicked. Joten muistan, että panikoin. And then, ja sitten, as I was still looking, kun olin vielä katsomassa, it struck midnight. Se iski minua tällä tavoin. And when it struck midnight, ja kun se iski keskiyön, the clock became half. Niin sitä kellosta tuli puolikas. And became half a writing covered by the same cloud of glory we're not talking about. The same cloud covered it by showed only half, the upper half. Ja sitten se sama pilvi peitti sen, mutta näytti sen vain sen yläpuolen, puolikkaan yläpuolesta. And the upper half was like this. There was the outer ring and the inner ring. Semicircle, half. Ja se yläpuoli, tämmöinen puoliympyrän muotoinen, siellä oli se yläpuoli ja sen alapuoli oli. And when I looked at ja kun katsoin sitä, the clock that had now changed, it became a writing in the sky. Kun katsoin sitä kelloa, joka oli siellä, niin siitä se muuttui kirjoitukseksi taivaalle. And when I looked at the writing, ja kun katsoin sitä kirjoitusta, I saw the upper one. Näin sen yläpuolella olevan. By the way, the upper writings have bigger letters, bigger. Muuten sillä yläpuolella oleva kirjoituksessa oli isoja kirjaimia. And he said, ja se sanoi, Jesus of Nazareth. Jeesus Nazaretilainen. The Lord said, ja se alempi sanoi, is on tulossa. And then I woke up. Ja sitten minä heräsin.
So when I saw that mighty, mighty conversation from heaven, joten kun näin tämän väkevän keskustelun taivaalla, I began to run to many countries. Aloin juoksemaan eri maihin. And today I have arrived in Helsinki. Ja tänään olen päässyt Helsinkiin. With this message. Tämä on kanssa. So now, thank you very much. So, yes. What is the Lord saying to the church? Mitä Herra sanoo seurakunnalle? In all these tremendous visitations, kaikilla näillä suurilla valtavilla vierailuilla, the cloud comes. Se pilvi tulee. You don't worry, we have got to the cloud now. Thank you very much. Thank you. The cloud comes. Pilvi tulee. Covers the meeting. Ja se peittää sen kokouksen. And many healings, in fact, when it came rain, it became rain, when the cloud became rain, a crippled baby stood up and walked. So it was very chaotic, you know. Oli hyvin kaoottista, kun tämä pilvi tuli, niin rampa lähti kävelemään, rampa lapsi. Number two. Numero kaksi. The prophecy is given. Profetia on annettu. November 21st. Marraskuun 20. päivä. 2012. 2012. And December 31st it takes place. Ja 31. joulukuuta sitten tapahtui. What is the message that I bring to the church in Finland? What is the message I bring to the church in Finland? Mikä tämä sanoma on, joka tuo seurakunnalle Suomessa? Hallelujah. Hallelujah. Listen to me, precious people. Kuunnelkaa minun kallisarvoiset ihmiset. The first thing you want to understand here before I give you the revelation. Se ensimmäinen asia, jonka haluat ymmärtää tässä ennen kuin menen tähän ilmestykseen. Is that our God changes not. Että meidän Jumalamme ei muutu. Our God does not change. Meidän Jumalamme ei muutu. During the time of Moses. Mooseksen aikana. And during this time. Tähän päivään saakka. He is the same God. Hän on sama Jumala. Hallelujah. Hallelujah. And that's why I could give this prophecy. Ja tästä syystä voin antaa tämän profetian. I could give this prophecy and say, the cloud that visited before Christ came is coming back. Voin antaa tämän profetian, että tämä sama pilvi, joka vieraili silloin ennen kuin Kristus tuli tänne maailmaan, on tulossa takaisin. And then he comes. Ja sitten hän tulee. But listen to this, number two. Mutta kuunnelkaa tätä numero kaksi. The next thing you understand right away before I give you the message itself. Se seuraava asia, jonka ymmärrät samalla ennen kuin menen tähän sanomaan. Is that we must be a unique generation. Että me olemme varmasti uniikki sukupolvi. Which generation are we? Mikälainen sukupolvi oikein olemme? To be able to witness the most historic visitation that the Bible promised. Että pystymme todistamaan maailman, siis kaikista suurinta vierailua, mikä Raamattu lupasi meille. Many Christians live and died. Monet kristityt elivät ja kuolevat. Without seeing this visitation. Ilman että he näkivät tätä vierailua. You have lived and lived to see it. Sinä olet elänyt ja nähnyt tämän. You have lived and lived to see it. Olet elänyt ja nähnyt tämän. So which generation are we? Joten mikä sukupolvi oikein olemme? To be able to discuss the cloud of the glory of the Godhead, God the Father. Että pystymme keskustelemaan Isä Jumalan pilvestä. Hallelujah. Hallelujah. But I want to condense for you a very important message that the Lord is speaking to the church through in his visitation right now. Mutta haluan tiivistää teille tämän tärkeän sanoman, mitä Isä Jumala on puhumassa seurakunnalleen. I will summarize for you. Teen tiivistelmän tästä. As we take off, right? Kun aloitamme, eikö? Now. Nyt. Every time the Lord speaks. Joka kerta kun Herra puhuu. You and I. Sinun ja minun. Must find it in the Bible. Tulee löytää se Raamatusta. If you look at that very carefully. Jos katsot tätä hyvin tarkkaan. Then you understand that that is also the reason why the church in Finland has fallen. Niin ymmärrät, että tämä on myös se syy, miksi seurakunta Suomessa on luopumustilassa. Because sometimes you have not bothered to check out this thing that this man is saying, God has said, is it really the Bible? Että et ole aina viitsinyt katsoa, että tämä asia, mitä tämä mies sanoi, niin löytyykö se totisesti tuolta Raamatusta? The church in Europe. Seurakunta Euroopassa. Sometimes that is the reason there is apostasy here, which I'm going to address. Ja tämä on se syy, miksi on luopumusta, jota tulen puhumaan tänään. That you did not bother.
että et viitsi nyt. To listen what this man is saying. Mitä tämä kuunnella mitä tämä mies sanoo. And go check the Bible. Is this really true? Ja sitten menisit sinne sinun raamattuusi katsoit tietää että onko tämä todella totta. So the Lord is saying. Joten Herra sanoo. That the Bible is the balance. Että, the balance. Että raamattu on se paaka, se balanssi. If somebody comes here and says God has spoken, you take that thing, put on the scale. If it weighs, then you know God has spoken. Eli jos joku tulee tänne ja sanoo jotain, niin laitat sen sitten paalle ja katsot, että voiko sitä punnita. Halleluja. Halleluja. That is the best place to begin, right? Tämä on paras kohta aloittaa, eikö? And so you will see me make a lot of reference to the Bible. Joten tulee näkemään minun viittaavan hyvin paljon raamattua. So you may understand what the cloud of God is saying, what he is doing in the church, what he is saying in the church. Jotta voit ymmärtää, mitä tämä Jumalan pilvi puhuu seurakunnalle, mitä hän tekee seurakunnassa. Hallelujah. Hallelujah. Now listen, precious people. Kuunnelkaa kallisarvoiset ihmiset. When you go to the Bible, kun menet raamattuun, you will find that there is a place where this visitation took place. Tulet näkemään, että siellä on semmoinen kohta, jossa tämä vierailu tapahtui. And I know the last time I came on TV7, I shared quite profound about that. Ja so I'm going to summarize it. Ja muistan, kun viimeksi tulin tänne TV7, niin puhuin tästä ja tein tästä aika paljon tiivistelmää tästä asiasta. I'm going to summarize it for those who are not there, but I want to move to the message of today, right? Ja sitten tein tästä tiivistelmän heille, jotka eivät ole kuulleet tätä, ja sitten menen tähän tämän päivän sanomaan. So, last time when I was here, joten viimeksi kun olin täällä, discussing the same visitation, the central theme in the church today, kun keskustelin tästä samasta vierailusta, siitä sanomasta seurakunnan tänä päivänä, I said, minä sanoin, that in the Bible, että Raamatussa, there is a servant of the Lord, on Herran palvelija, whose life is synonymous with this visitation. Kenen elämä on synonyyminen samanlainen tämän vierailun kanssa. His life is identified with this visitation. Hänen elämänsä on identtinen tämän vierailun kanssa. And I say that servant of the Lord, his name is Moses, the man of God. Ja sanon, että tämän palvelijan nimi, hänen nimensä on Mooses, Jumalan mies. That is the introduction I gave last time, but I just want to run through it very briefly that we are the same page. Tämä on se, mistä puhuin viimeksi ja haluan nyt mennä tämän kanssa hyvin nopeasti eteenpäin, jotta olemme samalla sivulla. And I said, ja sanoin, that when the Godhead visited Moses, että kun Isä Jumala vieraili Mooseksen aikana, in his glory, hänen kirkkaudessaan, there is certain information he gave Moses. Oli tiettyjä informaatioita, mitä hän antoi Moosekselle. There is a certain agenda of God. Oli tietty Jumalan ohjelma. That this cloud, mitä tämä pilvi, commanded Moses to execute. Käski Moosesta toteuttamaan. Are we together? Olemmeko yhdessä? And so, joten, if you look at the book of, we are not reading that because of time. I need to get to today's message. Today's message is very powerful. Tämä löytyy Raamatusta. Minulla ei ole aikaa mennä tähän, koska minulla on niin paljon sanottamaa. Tämä päivän sanoma on hyvin voimallinen. Does anybody need translation so I move faster, or you? Do you need translation? Tarvitsetteko kääntämistä? Who needs translation? Kuka tarvitsee käännöstä? Who doesn't understand English? Kuka ei ymmärrä englantia täällä? Okay, thank you. So one person? Yksi ihminen. Okay, so I will let us translate. No. So the time is double, but that's all right. So you move faster. So what he's saying, mitä hän sanoo? When you look at that visitation of the glory of God the Father, kun hän katsoo tätä vierailua Jumalan pilvestä, you see that the life of Moses speaks to the mission that this cloud brought to him at that time. Näet, että tämä... You will see, please can you... Just be a servant, Don't worry, don't look left or right, just be a servant. You can see that the life of Moses, että Moosesin elämä, speaks for the mission, the agenda that this cloud brought to his life. Puhuu siitä ohjelmasta, mitä tämä pilvi toi hänen elämänsä. And you see very clearly, näet hyvin tarkkaan, that when the cloud of God came to visit Moses, että kun Jumalan pilvi tuli vierailemaan Mooseksen aikana, he spoke to Moses, hän puhui Moosekselle, God the Father, Isä Jumala, the visitation of the Godhead, sen Isä Jumalan vierailu, he told Moses, hän sanoi Moosekselle, go and speak
to Pharaoh, the king of Egypt. Mene ja puhu sille Faraolle, Egyptin kuninkaalle. And when you get there, ja kun menet sinne, tell him, kerro hänelle, let my people go. Annetaan minun ihmiseni mennä. Release my people. Päästä kansani menemään. That they may go serve me. Että he voivat mennä palvelemaan minua. Hallelujah. And so when you look at that, kun katsot tätä, you see now the life of Moses after he meets this glory. Näet Mooseksen elämän sen jälkeen, kun hän kohtaa tämän kirkkauden. His life changes. Hänen elämänsä muuttuu. His identity changes. Hänen identiteettinsä muuttuu. His mission, ministry changes. Hänen missionsa, palvelustyönsä muuttuu. From tending the sheep of Jethro. Siitä, että hän paimensi Jethron lampaita. Now he goes to tend the sheep of Jehovah. Ja nyt hän menee paimentamaan Jumalan lampaita. The sheep of Jehovah. You are the one Jehovah. You are the sheep. Very good. The sheep of Jehovah. Jehovan lampaita. He stops tending the sheep of somebody in the world, of Jethro. He goes to tend the sheep of Jehovah. Hän lopetti niiden maailman lampaiden paimentamisen ja meni paimentamaan Jumalan lampaita. Jehovah. Jehovan lampaita. Very good. Just so what I said. It's prophetic time. Yes. So listen to this now. Joten kuunnelkaahan tätä nyt. So he goes to tend the sheep of Jehovah. The calling has changed. Joten hän meni sitten paimentamaan Jehovan lampaita. Se kutsu on nyt muuttunut. But listen to this now. Mutta kuunnelkaahan tätä nyt. When you look at the entire of his life after encountering the Godhead. Ja kun katsotte hänen koko elämäänsä siitä, kun hän tapasi sen isä Jumalan. Then you see the following. Niin tulet näkemään seuraavan. When you look at his life after that. Kun katsot hänen elämänsä tämän jälkeen, then you see the following. Niin näet seuraavan. You see Moses. Näet Mooseksen. Going to fight for God. Menevän taistelemaan Jumalan taistelun. Going to fight the battle of God. Hän meni taistelemaan Jumalan taistelun. Going to fight on behalf of God. Hän meni taistelemaan Jumalan puolesta. To release God's people. Päästämään Jumalan ihmiset vapaiksi. Did somebody understand that? Ymmärsittekö tämän? Can we read the second one? Voimmeko lukea seuraavan? This is on the web. Make sure you read it. This is a recent prophet, not very recent. Tämä on netissä. Lukekaa tämä. This is May 4th, 2014. Tämä on toukokuun 4. päivä 2014. I hope it is on the web. I hope I'm going to have time to be able to talk about it. It's, the Lord showed me that day when the midnight hour strikes. And it comes for the church. It is tremendous when you read this. Eli Herra näytti, kun tämä keskiyön hetki tulee ja iskee seurakuntaa. Tämä on valtavaa. Voit lukea sen netistä. I am going to try to catch it later towards the end, right? Eli puhun tästä myöhemmin lopussa. But you see now, when this cloud comes, he instructs Moses to fight the battle of God. Mutta kun näet, että kun tämä pilvi tulee, niin hän niin kuin iskee Moosekseen ja niin kuin taistelemaan Jumalan taistelun käskee Moosesta. In order to release the people of God. Jotta hän voi päästää Jumalan ihmiset vapaaksi. And we see that when Joshua also meets the Godhead. Ja näemme, kun me tiedämme myös, kun Joosua tapaa isä Jumalan. Joshua is sent to go and do the battle of God in Jericho. Niin myös Joosua lähetetään tekemään Jumalan taistelun sinne Jerikoon. And then, ja sitten, to release the people of God from the siege. Päästämään Jumalan ihmiset menemään. Joshua chapter 5. I'm just mentioning because I'm developing a background for you. Joshua, nyt teen tämmöistä taustaa teille, vain mainitsen tästä. And so right away you understand the message I have brought to Finland, right away. Joten nyt ymmärrät kohta, mikä tämä sanoma, joka on tulossa Suomelle. I get the prophecy. Annoin tämän profetian. Was fulfilled. Se täyttyi. Now I come to tell you what he is saying. Ja nyt tulen kertomaan, mitä hän sanomassa. Hallelujah. Hallelujah. So can I move on now? Joten voinko mennä eteenpäin? How about the church? Mitä entäpä seurakunta? In the same way. Samalla tavalla. Same God Jehovah. Sama Jehova Jumala. Same glory the cloud. Sama kirkkauden pilvi. The Godhead. Isä Jumala. He comes to the church today. Hän tulee seurakuntaan tänä päivänä. To instruct the church. Antamaan seurakunnalle ohjeistusta. Can we begin with the pastor? Voimmeko aloittaa pastorista? To instruct the pastor. Hän tulee ohjeistamaan pastoria. To change his life. Muuttamaan hänen elämänsä. And change his identity. Hänen identiteettinsä. And change his life mission. Ja muuttamaan hänen elämän tehtävänsä. Meaning. Tarkoittaen. Eli menet taistelemaan Jumalan taistelun. Go and end the battle. Oh, now, Moses, where
the battle of God and release the Israel from Egypt. Eli omista tämä Jumalan taistelu ja päästä Israelin vapaaksi Egyptistä. Own it up. Pidä se, ota se itsellesi. Meaning the battle of God becomes my battle. Joka tarkoittaa, että Jumalan taistelussa tulee nyt minun taisteluni. Joshua, the same thing. Joosulla sama asia. When he came to Joshua, he appeared as a man with a sword. Kun hän tuli Joosulla luokse, hän tuli sinne miekan kanssa. And Joshua asked, are you for us or are you against us? Ja sitten Joosua kysyi täältä, että oletko I am talking about the visitation of the Godhead. I'm not going to have a translation. I'm talking about the visitation of the Godhead. Puhun Isän Jumalan vierailusta. He comes to Moses. Hän tulee Mooseksen luokse. And tells Moses, go take my battle and fight for me. Ja hän sanoi, että taistele minun taisteluni ja päästä Israelin vapaaksi. He tells Joshua. Hän sanoi Joosualle. Go on my battle, fight for me, release Israel. Omista minun taistelua, taistele minun taistelua ja päästä Israelin vapaaksi. And he's telling the pastor in Finland. Ja hän kertoo pastorille Suomessa. Go fight for me. Mene taistelemaan minun puolesta. And release my people. Release my people from the siege. The siege. There is a siege going on. Päästä minun kansani vapaaksi. Vankilasta. The siege of apostasy. Sieltä luopumuksesta. The siege of sin in the church. Synnistä seurakunnassa. Did you understand now? Ymmärsittekö nyt? So, this is an empowering visitation. Tämä on voimaannuttava vierailu. And I know many times. And you say, oh Kenya, oh Lord, you're doing to Kenya like this. Ja monesti sanot, että oh, sinä herrat teet Kenialle näin. No, but this visitation is bigger than Kenya. Mutta tämä vierailu on suurempi kuin Kenia. If you look very carefully, this is a visitation in the house of the Lord. This is a Christian meeting. Jos katsot hyvin tarkkaan, tämä vierailu. This is a worship service, a healing service. Tämä vierailu on Jumalan huoneessa tapahtuva. Tämä on kristillinen kokous, kun katsot tarkkaan. So that appertains to Finland also. Joten tämä kuuluu myös Suomelle. So there is an empowering that is taking place. Joten tämä on tällainen voimaannuttava asia, joka tapahtuu. And I am saying. Ja sanon. That all this I'm saying today, right now, till here. Että kaikki nämä asiat, jotka olen sanonut täällä tänään, tähän päivään, tähän hetkeen saakka. Is just, Michael, just stop at one place. Don't move because I want this word. Focus on me. Don't move at all again. So focus on me now, everybody. Keskittykää minun kaikki. What I'm saying is this. Mitä sanon on tämä. That right now. Että juuri nyt. I've just developed the background. So we are together on the same page. So I can give you the message I have brought to Finland in 2015. Olen tehnyt tämän perustan nyt tälle, että voi mennä sanomalle ja tulla tähän sanomaan ja tulla Suomeen vuonna 2015. Hallelujah. Hallelujah. And I always say, catch this message because it is not anywhere in the world right now. Ja sanon aina, että ottakaa tästä sanomasta kiinni, koska tämä ei löydy mistään muualta nyt tällä hetkellä maailmasta. Because of the decay in the church. Se rappi on tähden, joka on seurakunnassa. There is so much happening in the church. They have no time for this. They're looking for money, they're looking for many things. But let us focus on the kingdom. On niin paljon asioita, mitä tapahtuu seurakunnassa. Fokusoidaan rahaan ja muuhun, mutta keskitytään mennyt Jumalan valtakuntaan. I'm talking about revival of holiness coming to Finland. Puhun pyhyyden herätyksen tulemuksesta Suomeen. So that when the nations will assemble before the throne of God, if you look there, you'll see Finland. Eli kun valtakunnat tulevat Jumalan valtakunnan vastaistuman eteen, Suomikin löytyy sieltä. That is what I'm talking about. Tämä on se, mistä minä puhun. Now, everybody, those who are writing, this is something to write. Te, jotka kirjoitatte, niin tämä on tärkeä kirjoittaa. You remember number one, I said. Muistatte numero yksi, minä sanoin. That this cloud of God. Että tämä Jumalan pilvi. By coming to announce the midnight hour. Tulee julistamaan keskiyön hetkeä. You remember the cloud and the clock lowered and covered half? Muistatte, kun tämä pilvi tuli ja peitti sen puolikkaan siitä kellosta? By coming to announce the midnight hour, se tulee julistamaan keskiyön hetkeä. He is essentially saying, hän itse asiassa sanoo, that look, että katso, number one, I've just said it. Numero yksi, olen sanonut tämän. I have said olen sanonut, that he's coming to empower you that you may do the battle of God. Että se tulee voimaannuttaa sinua, että voit tehdä pitää niin kuin Jumalan taistelun. That you may go and win the souls out there. Että voit mennä ulos ja voittamaan sieluja. That you may fight wickedness in the church. Että voit taistella sitä pahuutta vastaan seurakunnassa. I began with the pastors.
Minä aloitin pastoreista. But I'm saying, mutta sanon, it goes back to the evangelist all the way to the sheep. Se koskee myös evankelistoja ja lampaita. All are required now to own the battle of Jehovah, to own it. God's war is my war, own it. Kaikki meidän nyt tulee omistaa tämä Jumalan taistelu, se kuuluu meille, omistetaan se. Things are bad. Asiat ovat huonosti. The door to the gospel is being closed like this. Evankeliumin ovi on sulkeutumassa tällä tavoin. Things are bad in the world right now. Asiat ovat huonosti maailmassa tällä hetkellä. Ask me. Kysykää minulta. There are places now I cannot even get to. I cannot reach. On sellaisia paikkoja, joihin en voi edes mennä tänä päivänä. The door is quickly closing down like this. Eli tämä ovi on sulkeutumassa tällä tavoin. So this is the time to do the work of God. Eli tämä on se Jumalan työ. Hallelujah. Can I move to the next point now? Voiko mennä seuraavaan pointtiin nyt? When this cloud came to visit Moses, kun tämä pilvi tuli vierailemaan Mooseksen aikana, he came to give direction to the children of Israel. Hän tuli antamaan tämmöisen johtajuuden Israelin lapsille. Direction. Hän tuli johdattamaan Israelin lapsia. To the children of Israel. Israelin lapsia. Why? Miksi? Because after the Lord had just delivered them. Koska sen tähden, koska Herra oli juuri vapauttanut heidät. There was a little confusion. They wanted to go back to Egypt. Niin siellä oli hyvin vähän tämmöistä hämmennystä. He haluaisivat mennä takaisin Egyptiin. Those are things I shared the first time I came to talk about this on TV7, right? Tämä oli niitä ensimmäisiä sanomia, joita minä puhuin TV7:ssä, eikö? The next thing. Seuraavana päivänä. Because that one you can find in the book of Numbers chapter 9, verses 15 to 23, right? Tämän voi löytää neljännestä Mooseksen kirjasta. Numbers chapter 9. Neljännestä Mooseksen kirjasta. Verses Numbers 9, my son. Numbers chapter 9, verses 15. Jake 15. You don't read it. Luku 9. Just write it down later. We don't luku 9. Numbers 9, verses 15. Mooseksen kirja luku 9. 15 to 23. Jake 15-23. That's the verse. Tämä on se. Ja kiitos. So now I want to go to the present message for this day. Nyt haluan mennä tämän päivän sanomaan. Listen, precious people. Kuunnelkaa kallisarvoiset ihmiset. When this cloud of God came. Kun tämä Jumalan kirkkauden pilvi tuli. And then showed me the midnight clock. Ja näytti minulle sen keskiyön kellon. The midnight hour. Sen keskiyön hetken. What is the message to the church? Niin mikä on sanoma seurakunnalle? This is the message I want to give to the church today. Tämä on se sanoma, josta haluan puhua seurakunnalle tänään. The message of the midnight hour. Keskiyön hetken sanomasta. When this cloud. Kun tämä pilvi. Showed me the golden clock of God in heaven. Näytti Jumalan kultaisen kellon taivaalla. And then that clock hit midnight. Ja tämä kello iski keskiyön. And became a writing, Jesus of Nazareth is coming. Ja siitä tuli kirjoitus, Jeesus Nasaretilainen on tulossa. What is the message the church in Finland? Mikä on tämä sanoma seurakunnalle Suomessa? Now listen very carefully. Kuunnelkaa hyvin tarkkaan. I'm going to walk with you a very important journey. Minä kuljen kanssanne hyvin tärkeän matkan. Step by step. Askel askeleelta. To make sure you don't miss anything at all, so you can be the same level with Kenya and receive revival. Jotta ette missaa mitään, ette menetä mitään, olette samalla tasolla Kenian kanssa ja voitte vastaanottaa herätykseen. Can you focus on me before you write those who are writing? Voitteko keskittyä minun hetken, te jotka kirjoitatte, niin keskittykää minun hetken. Look. Katsokaa. There is oppressive slavery in Egypt. Egyptissä on inhottava orjuus. Abusive slavery, abuse. Tämmöinen hyväksikäyttävä orjuus. And the children of Israel begin to cry to Jehovah. Ja Israelin lapset alkoivat huutaa ja itkeä Jehovan puoleen. And when Jehovah, the God, when God, yeah. That's very important, what I just remembered. Ja tämä on hyvin tärkeää, jota olen juuri muistanut. Listen to this. Kuunnelkaa tätä. Then God the Father, niin Isä Jumala, himself, itse, decides to come down to deliver the children of Jacob. Päättää tulla alas vapauttamaan Jaakobin lapset. The key word there is himself. Se avainsana tässä on hän itse. Now listen to this now. Kuunnelkaa tätä nyt. Many times, monta kertaa, when the Lord wants to execute His agenda on the earth, kun Herra haluaa toteuttaa hänen ohjelmansa maailmassa, when the Lord decides, kun Herra päättää, that the prophetic time is right, the time is ready for Him to do something on the earth,
että kun hänen tämä profetallinen aika on valmis, että hän tulee tekemään jotakin maailmassa. These are the two ways in which the Lord achieves his purposes on the earth. Niin nämä kaksi keinoa ovat se, miten Jumala saavuttaa hänen tavoitteensa maailmassa. Number one. Numero yksi. God. Jumala. Depending on the purpose. Riippuen siitä tarkoituksesta. God can establish an agency on the earth. Herra voi perustaa edustuston maailmaan. It is like establishing an embassy. Se on kuten niin kuin perustaa tämmöisen suurlähetystön. If you go to the US, jos menet USAan, Washingtoniin, you get the Finnish embassy in Washington. Niin löydät sieltä Suomen suurlähetystön sieltä Washingtonista. That embassy may execute the agenda, the policies of Finland in the US. Että tämä suurlähetystö voi tehdä tätä, täyttää näitä Jumalan, siis Suomen ohjelmia siellä USAssa. So that is what I'm talking about. Ja tämä on se, mistä puhun. There are two ways in which God can achieve his agenda on the earth. On kaksi tapaa, jolla Jumala voi saavuttaa hänen ohjelmansa maailmassa. And in this way we're going to understand what agenda he has come to achieve. Ja nyt tulemme tietämään, mitä tämä ohjelma tulee niin kuin saavuttamaan. Then you find when he establishes an established and authorized agency on the earth. Kun hän perustaa tämmöisen edustuston, laillisetun edustuston laillisetun edustuston maailmaan. Then, niin sitten, God now gives that agency the anointing. Herra antaa, Jumala antaa tälle edustustolle voitelun. The right anointing. Sen voitelun. To do that mission, that agenda. Että se voi tehdä tätä ohjelmaa, toteuttaa tätä ohjelmaa, tätä missiota. And when that established agency of God on the earth. Ja kun tämä perustettu edustusto täällä maailmassa. Begins to do and execute the agenda of God on the earth. Alkaa toteuttaa tämä Jumalan ohjelmaa maailmassa. Operating under the anointing given for that duty. Ja hän operoi tämän voitelun alla, joka on annettu tehtävää varten. Then what you see. Niin sitten mitä näet. Is called the manifestation of God. Sitä kutsutaan Jumalan manifestaatioksi. Meaning. Tarkoittaen. When that established agency. Että kun tämä perustettu edustusto begins to execute the agenda of God on the earth. Alkaa toteuttamaan Jumalan ohjelmaa maailmassa. What you see. Niin mitä näet. Is called. Sitä kutsutaan. Manifestation. Manifestaatioksi. Of God. Jumalan manifestaatioksi. Which means. Joka tarkoittaa. It shows you. Se näyttää sinulle. The power. The life and power of God in that agency. Jumalan voiman tässä asiassa. Tässä edustustossa. Kaksi asiaa. Two things. Kaksi asiaa. When now he establishes an agency. Kun nyt hän perustaa tämän edustuston. And that agency begins to operate under the specific anointing for that job, that duty. Ja tämä edustusto alkaa työskentelemään tämän spesiaalin voitelun kanssa, joka on tarkoitettu tätä ohjelmaa varten. Then you see. Niin sitten näet. The life of God. Että Jumalan elämä. And the power of God. Näet myös Jumalan voiman. In that person. Tässä henkilössä. In that agency. Tässä edustustossa. And I told you. Ja minä kerron sinulle. That based on that manifestation, which is the light and power of God in that person. Että perustuen tähän manifestaatioon, joka on Jumalan elämä ja voima. When he's doing those things. Kun hän tekee näitä asioita. The mission of God. Tässä henkilössä. Based on that amount of life and power of God that is released when that mission is being done on the earth. Eli perustuen tähän voimaan ja elämään, Jumalan voimaan ja elämään, joka vapautetaan. You can almost tell how close that agency is working with God. Kuinka lähellä tämä edustusto kävelee Jumalan kanssa. Oh, these are mighty words.
you can almost tell how close kuinka lähellä that agency is working with God. Tämä edustusto kävelee Jumalan kanssa. Meaning, tarkoittaen, how holy. Kuinka pyhä. Because God is holy. Koska Jumala on pyhä. Holy. Jumala on pyhä, niin kuinka pyhä hän. So listen to this now. Kuuntelehan tätä nyt. The second way in which God achieves his agenda on the earth. Se toinen tapa, jolla Jumala